Leevi, Sofia, mulla on teille lahjat. Lahjat? Jee, lahjat. Hieno auto. Maalausvälineet. Kiitos äiti. Kiitos äiti. Nää on mun. Anna tänne, se on mun. Lopeta, Leevi, anna mä katon. En. Anna sit takas. Irti. No niin, puhuttaisiko vähän toisten kanssa jakamisesta? Kun Jehova loi paratiisin, mahtoiko hän pitää kaikki eläimet itsellään? Ei, hän jakoi kaikki eläimet. Kaikki kivat pienetkin. Totta, Jehova jakaa kaiken meidän kanssa. Joten mitä teidän pitäisi tehdä? Wow. Hyvä tiimi. Jep. Haluatko sä kokeilla? Haluatko sä ensin? Oikeesti? Joo. Paikoillanne. Valmiit. Hep!